Joo, se on lauantaita täältä ja turpa kiinni kissa. Laavan tätä tieltä, niin pyöräilyt on tältä päivältä pyöräilty ja tässä sitä vaan niinku porskutellaan. Tosiaan nyt on semmonen vaijio 10 kiloa painosta lähtenyt, että nyt ollaan vasta puolivälissä ja minä sitten vasta julkaisen se koko homman tästä painonpudotusprojektista sitten, kun minä olen päässyt siihen tavoitepainoon, että mullahan alun perin meinasi, että minä jossain puolivälissä, kun olen just sen kympin saanut pois, mutta ei sitä mitään järkeä tässä vaiheessa julkaista, koska niin paljon on vielä otettavaa, että tästä pitää vielä se toinen kymppi vähintään kaivoa pois, niin tässä ei ole niin mitään käytännössä vielä ollut, että tuo 1 kymppikilo, niin se lähtee tuolla 1 kymppikilo lähtee tuolla niin pikku lämmittelylle, mutta nyt se vasta alkaa sitten se, nyt aletaan vasta sitten puotamaan tästä eteenpäin. Ja näin. Ja tosiaan, niin täytyy sanoa, että painot kyllä kävi kyllä järkyttävän. Ei ole mulle ikinä ollut painot paino käynyt niin yllällä, kun se nyt tällä kertaa pitäisi käymään. Että Ja sitten kun sitä on niin naurettavaa ollut, että kaikenlaista tekosyytä on ollut, että minkä takia sitä ei ole puottanut, että on perheisää ja kun isä on tullut tässä, niin pitti voipa sitä painoa vähän olla, mutta sehän on vain paskapuhetta ja valehtelua itselle, että aina voi tehdä muutoksen ja puotta, että ei se perheen isän kuulu mikään läski olla. Läski olla, että Tavoapihan sehän on hyvin ihmiskohtaista, että kuka haluaa olla ja kuka ei, mutta minä en halua. Toinenhan saattaa, onhan niitä semmoisiakin, jotka viihtyy läskenä, että eihän siinä silloin mitään ongelmata ole, jos voipi hyvin muuten ja näin, niin silloin voi vaikka olla läski. Mutta mutta näin se homma etenee. Puolivälissä ollaan. Ja toinen homma jatkuu. Homma jatkuu, saatana. Joo. Tosiaan, niin sitten se koronahomma, niin multahan kysyttiin, että onko vielä samaa mielipide siihen koronahommaan, kun on niin lähelle tullut, niin no tiiä, vaikka tuo on jo pielä, kun vähän plussa on ollut, niin eipä tuo minua hirveästi hetkata, vaikka tulisi tuohon naapurin talloon, että kuitenkin niin se on perusterveelle niin kuin flunssa, että vähän voi keuhkon pohjalta ryvittää, mutta perusterveelle ei sen kummasempi, että sitten jos sairauksia on, sydänsairauksia, diabeetikot ja tämmöiset, niin vanahukset, niin niillehän se on vaarallinen. Eihän se lapsillehan se on kuulemma kaikista vaarattomia, että ne on suuri osa niitä perkelee vanahuksia, joita on siihen kuollut, niin ja näin, niin eipä tuo minua nyt hirveästi liikuta. Että siinäpä tullut, jos on tullaksi. Ja paljonko sitä maailmassa kuoli vuodessa, niin tuohon kaasinfluenssa, ihan tähän tavalliseen. Minäpä kerron. 400 000 ihmistä kuolee vuodessa tavalliseen influenssaan. Uutisoidaanko siitä? Ei uutisoida. Eipä uutisoida. Paljonko korona on kuollut? 5 000. Se oli siinä. Ei tarvi muuta edes sanoa. Ciao!